Oikein hyvää. Tänään podcastissamme paneudumme suuriin linjoihin, aivan kuten päivänä TV-jaksossammekin. Rallisuuruus ja hyvä ystäväni Markku Alén tuossa vieressäni, hänethän tunnetaan vauhdikkuudestaan ja hurjista menopeleistään. Ja tässä esimerkki siitä. Okay. No niin, se on siinä. Markku Alén, mitä autoa ajat? No, mulla on ollut tällainen pikappi nyt reilu vuoden ja tää on hyvin mun näköinen auto, mitä mä tarviin tällä hetkellä autoa. Mihin kaikkeen sitä käytät? No tää on Komeen näköinen. siellä sitten täällä on paljon käyttöä siellä. Sitten mä harrastan moottoripyöräilyä, enduroa, kelkkailua, kaikki tällaista ja tää on nyt ollut mulla hyvin täydellinen auto. Ja tää sopii hyvin rallilegendan imagoon. Kyllä, tää on ihan makea laite, että aika moni kysyy samaa aina, mutta mä nyt on ajanut aika monelle, tää on yksi nyt näitä kokeiluja, mutta mä oon ollut tyytyväinen. Joo. Siinä on. No rallimies, Ferrari-mies ja ihan täynnä intoa, kun lava-autot ja pikapit pamahtaa eteen. Tämä on mulla kyllä ollut yksi suuri ihme, mutta vieläks nämä on sun lempilapsia nämä pikapit? Kyllä no on ehdottomasti, että mun lähti toi pikappihössötys Niin. Dakari 2006 vai 7, että mä ajoin Dakari ensin Ivecolla 2 vuotta ja sitten mä menin pikappi Isuzu. Siitä se lähti ja mä oon aina tykännyt, ne on hienoja autoja. Niin, mutta Kaikki pikapit. Että se mikään maalaismies, olet aitosta Oon niin mä kunnia, aika juntti. Aika juntti on No on kyllä. kuitenkin pikkutakki täällä päällä. No joo, mä yritän. Mutta eihän Suomessa ole oikein hirveästi lava-autokulttuuriakaan. Mehän ollaan vähän maalaisia kaikki. Niin. Jos miettii, miten Islannissa tai Jenkeissä nyt joo. on perusjuttu, mutta miksei Suomessa tätä pikap-kulttuuria saa? Ehkä se on, meidän noi pikappi on, ne on aika kalliita. Niissä on hirveä vero päällä. No joo, tämä varmaan. Mutta kyllähän nyt pikappi on koko ajan noussut Suomessa. Joo. Että kyllä mä luulen, että jokunen vuoden päästä niin pikappi on huipulla. Muista joskus sä kerroit, että lava-auto on hyvä siihen, että sä viet jotain heiniä tai omenoita noille bampeille. Joo, heinäpaaleja ja kaikkea tällaista. Ja roskis viedään portille, lavalle vaan ja heti menoksi. Ei tarvitse avaa ovia sisällä ja tämmöistä. Se on toimiva auto. Se on sitä maalaismiehen arkea. Se on just näin. Hyvä. Kumisaappaat päällä. Me olemme todellakin Teknavia tehneet 15 vuotta ja tässäkin jaksossa pureudumme vanhoihin kuvausmuistoihin ja teemamme on todellakin siis tänään lava-autot eli pikapit ja me luomme hyvinkin valtavan katsauksen näihin meidän valtaviin lava-automuistoihin ja tässä ensimmäinen muistomme muuten ihan ohjelmamme alkuvuosilta. Tässä se on, Amerikan kansan perusauto. Mutta tähän Raptoriin on nyt lyöty supisuomalainen kädenjälki. Tästä raudasta olisi Obamakin kateellinen. Muistikuvia. Joo. Tämähän oli se jossain Tampereella. Joo. No, eikö se ole aika möhkö? No. Aika äkäisillä kierroksilla tuolla painaa. Joo. Tämä on iivisti. Täytyy myöntää, että niitä harvoja autoja, kun en lyö kaasua pohjaan. Joo, eikö se ole helppo käsiteltävä tämäkin? Mieti kuinka iso auto tää ja mä ajan tätä kuin jotain pientä makeet nelivetosta. No siellähän ne paalit on. Joo. 2 tonnissa huutaa jo niin kireellä tuolta alhaalla, että... Sieltä hullu mies! No. En mä ajatellut, että tää avolava päivä on ihan tämmönen tää niinku tapahtuu. superautomalli. Saatana, ei tässä ole päätä eikä häntä. Juuri tällaisessa offroad-käytössä olennaista on jousitus ja iskunvaimentimet. Tässä herkuttelussa alusta käyttäytyy ilmiömäisen pehmeästi suurimmissakin notkoissa. Hämmästyttävän ketterää ja jouhevaa menoa. Mutta joskus se tekniikkakin muistuttaa olemassaolostaan. Nyt meni ohjaustehostaja. Menikö? No tästä vielä puuttuu. Ei mun riitä. Ettei me rikota mitään. Taisi olla lopun alkua.
Luojan kiitos, kylän insinöörit olivat paikallistaneet meidät ja apu oli lähellä. Juu, ei meidän käsillä. Niin se oli Hihna lähtenyt. Joo. Tässä normaalisti on aina kartalukijan syy, hei. Oliko mun väärä nuotti? Oli. Taas rokkaa kaikki, että Raptori on ei muuta kuin lisää kaasuja. Katsotaan mitä nyt tehdään, mutta auto aivan mieletön. Hei. Sanoit vähän liikaa, että en tottunut tämmöiseen elämänrytmiin. Joo, että me vedetään niin kuin heti naula pohjaan. Joo. Ei saatu totakaan kulkuneuvoa rikki. Ei, mutta hieno oli auto. Voi hyvänen aika. Toi oli yksi meidän parhaista pikapeista, rajuin. Juu, oli. Tää oli Raptor-malli F-150, Kyllä. se perusmalli. Ja Kosolan Mika oli kaveri, joka fiksasi silloin kyllä. tämän suorastaan hirviöksi. Kyllä. 650 hevosvoimaa ja vääntö oli siinä likimaan 850-900. Ja kauan tuosta on aikaa. No, se 10 voi vuotta. tarkistaa YouTubesta yli. 2013, kun tämä taisi ja olla. mieletön laite siihen aikaan. Joo, mitä se olisi nyt? Sano se. Kosolan Mikalta muuten terveisiä. Kiitos. Olin yhteydessä ja kyselin, että vieläkö Raptori löytyy. Sanoin, että ei ole enää, että tässä on 12 vuoden aikana on muutama kertaa vaihtunut ajoneuvot. Että siellä oli, välissä oli ollut toinen Raptori ja nyt siellä on Dodgeja. Dodge. Eli Ram. Dodgeja. Joo. Siellä on Ram Limited-malli 2018, jossa on biokaasulaitteet. Todella hieno. Terveisiä vaan Mikalle ja kiitoksia Kyllä. muuten avusta silloin. Sehän oli, että eihän tuossa niinku vetokyky oli ja eihän toi tuntenut rajoja toi veli. Ei. Se oli aivan, ja se oli vähän niin kuin ralliautolla olisi menty. Mutta oli ihan lumikin auto siihen myös. Joo. Mutta hieno oli peli. Muistatko tuossa tuohon aikaan siellä valitit, että etulukot puuttu, mutta nyt päivityksen myötä näissä Raptoreissa niin tasauspyöräistä lukot on nimittäin myös etuakselilla tänä päivänä. 10 vuodessa autot kehittyy aivan hirveästi. Se on just tuo, kyllä. Menee metsässä ja moottoritiellä ja kepeästi ja helposti joka paikassa. Mutta Ford Rangerhan se on Euroopan myydyin ja Suomen... Kyllä, jos on Amerikankin myydyin. Joo, Suomessa toiseksi suosituin lava-automalli. Okei. Milloin se on viimeksi Ford taittunut alla? Siis pikappi. Varmaan toi on viimeinen. Meinaatko? Se voi olla aika lähellä, joo. Mutta siellä on bensiinimoottoria, siellä on dieselversiota, mutta nyt on tullut myös lataushybridimallikin, Niin on ollut, joo, kyllä. jonka Ford toi ensimmäisenä Euroopan markkinoille. Huimaa. On. Kyllä Ford on Ford, siitä ei pääse mihinkään. Mutta tiedätkö Markku, mikä on maailman ja Suomen myydyin lava-automalli? Tai automalli? Toyota. No niin, ja merkki. Pikappi. Niin, mikä pika? Hiatsi, ei. Vaan Hiase. Hilux. Sori, joo. Joo. Aivan. Toyota Hilux. Ja Kyllä. tästä on varsinainen tyyppiesimerkki. Miten Me ajettu. Ai niin, joo. No tää on. katos tätä Joo, seuraavaa. kyllä. Katos. Mitkä tässä on vaaratekijät? Vaaratekijät. Ainoastaan, että lähdetään nokan kautta yli. Joo, tää oli huima. Paikallinen nykänä. Matka ei ole pitkä, mutta sitäkin jyrkempi. Se on sitten menoa. Hyvä te iskari. Sehän meni miltei täydellisesti. Kyllä, kaikki on ehtiä. Ja hurmioitunut yleisö antaa 20 pistettä. Kato, kädet se. No hei, nyt kun ollaan kerrankin maassa, niin mä menen vaihtaa asusteen ja sitten päästään niin ajaa normaalisti. Kyllä, me lähdemme ajaa vähän niin kuin rallin malliin. Ja kun eräät vaihtavat alushousuja kuivempaan, voimme tarkastella millaisella pelillä rullat. Jaa, se on Toyota Hiluksen Se oli se. Hyppyrimäki. Kyllä. Loimaa Kauhanojan Hyppyrimäellä. Kyllä. Hämeentien varressahan se Se on. oli huima idea sekin. Joo, siinä oli Hyppyrimäki ja sen jälkeen oli sänkikrossia, niin kuin sä sanoit siinä pellolla. Joo. Mihin muuten perustuu Hiluksin suosio? Mitä luulet? Kyllä se on maailmassa, niin kyllä Hiluksi myydään ja sanotaan, jos Hiluksi myydään paljon, niin sitä myydään Afrikassa. Se on erittäin suosittu auto Afrikassa. Eli ei ihmekään, että ne sanoo, että se on yksi kestävimmistä. Kyllä, ehdottomasti. Se on tankki. Joo. Ja Amerikoissahan tuo ykkösnimi on ihan selkeästi on Ford, Kyllä. mutta siellä ei ole taas Toyota ei ole suosittu. Ei ole. Se on liian pieni. Nehän Okei. tekee siellä semmoista, mä muistan mikä Toyota-merkki on siellä, niin isompana, Joo, mutta se ei ole tämä. joo.
No sieltähän mallistosta nyt Toyotalta löytyy, sieltä on kevyt hybridiä, on jopa vetymallia. Joo. Ja nyt sitten rallimalli löytyy se Toyota GR Sport. Kyllä, Kalle Rovanperä. Niin, Just, kakkosversio. Ja siis semmoinenhan meidän pitäisi testata. Kyllä, ehdottomasti. Rivi 4 turbodiesel, 500 newtonin vääntöä ja Aivan. heppoja on 250. Pysytään hei vielä hiluksmaailmassa, nimittäin kyllähän me ollaan hiluksia ennenkin vähän erilaisissa olosuhteissa. Ai niin, tääkin joo. Tää oli hurjaa homma. Matkanteko on hidasta. Luntakin on metritolkulla ja autokolonna on Piinaa. osansa käsissä. Tässä olikin paljon pois lunta sitten. Arctic Trucksin islantilaiset eräautomiehet ovat hoitaneet meille kaluston, toimivat kompasseina, nostavat hangesta ja tekevät lopulliset päätökset. Tämä jos mikä vaatii hyviä hermoja. Joo, sitähän meillä on. Mutta sopiiko rauhallinen etenemistapa sitten Markulle? Niin kuin mitä tästä niin kuin saa? Niin kuin nämä ajaa, nämä islantilaiset tänne. Kai tää on haaste, niin kuin maetaan kelkkaa ja... Niin, just. Että on tää liikennemerkkikin tuolla jossain. Onks tuolla? No. Meillä on taas avaruusmaisemat. Nyt me ollaan varmaan vähän jäätikköjakson. Joo. Pehmeän lumen alla piilee yllätyksiä. Kivien terävät reunat saattavat vaurioittaa autoa ja puhkaista matalapaineiset renkaat. Toi oli paha. Selvitti. Maaston lukeminen on vaikeata. Auttaisiko kelkkailulasit? Ei tää mene mihinkään tää auto. Jo vain alkoi löytymään. Kato, lähtikö vanttia värein? Ja sit kiinni taas. Joo, taas kiinni joo. Tänään ei ollut Markun päivä. Oliko siinä? Kyllä. Ihme, kun meidän hermot kesti tuo Sano Islanti-reissu. Se oli hurja reissu yleensä. Ei me tiedetty, mihin joudutaan. Ei todellakaan. Ei, Siis se on me ihan täysin lähdettiin totta. Islantiin vähän niin kuin Joo. lomalle. Kyllä. Ja luultiin, että helppoa tuonne jäätikölle lähteä ajamaan ja syömään nakkeja. Se oli kaikkea muuta kuin helppoa. Ja se yö jossain parakissa. Sano sekin. Mutta tämähän oli Arctic Trucksin erikoismalli. Kyllä. Nehän on ajanut niillä pitkin siellä jäätiköitä. Ne vie Juu. kaikkia lääkäreitä ja kaikki tämmöistä ensiapua. Kyllä. Jos sä sanoit, että Afrikassa hiluksit on toimivia pelejä, mutta niin on Islannissakin. Niin on, mutta nämähän on ihan erikoisautoja. Kyllä, joo. Hirveällä renkaalla, leveällä renkaalla ja kaikkea. Joo. Hurjia laitteita. Arctic Truck, sehän kuitenkin muokkaa, vahvistaa kaikkea jousitusta. Ja Se on määrätty tämmönen Arctic Trucks on tämä, joka tekee erikoispikappeja, Toyotan pikappeja. tavallaan asiakkaan maun mukaan. Kyllä, just mitä nyt asiakas lähteekään. haluaa jo, kyllä. Deserttiin tai Joo. jonnekin tonne, niin kuin me oltiin Islannissa. Siellä muokataan jousitusta, akseleita ja jarruja ja lukkoja ja valitaan Kyllä. just sopivat renkaat, niin kuin meillekin tehtiin täysin erikoisjuttu. Arctic Trucks, niin se on Suomessakin ollut noin 15 vuotta, mutta Islannissa on toiminut 30 vuotta. Niin varmasti, se on vanha yritys siellä. Nuoret kundit oli aika ammattilaisia Kyllä, ja intoa täynnä. ja pisti meidät kyllä niin pakettiin. Kyllä. Että kyllä sanotaan, että ei tiedetty mihin joudutaan. Se oli semmoista elämysreissua. Oli ehdottomasti. Ja kotiin paluu sieltä Islannin pääkaupunkiin oli karmea, kun tultiin yötä vasten. Ja älä edes muistele enää. Hiluksia siis valmistetaan, että valmistusmaitahan nykyään siis Thaimaa, Etelä-Afrikka, Argentiina ja Pakistan. Kyllä. Miten se on näin mennyt? Niissä on omia Taimaahan tehtäviä. on erittäin iso, tekee pikappeja vähän Joo. kaikilla autotehtailla. Joo, esimerkiksi Suomeen tulevat autot, ne valmistetaan Taimaasta Kyllä. ja Etelä-Afrikassa Just jopa. näin. Miten se on näin tämä mennyt tämä teollisuus? Se on Uskomaton. näin. Mutta muistatko, Markku, kun tuo homma meiltä päättyi tällainen vähän ikävästi tuonne hankeen, niin mitä me sen jälkeen tehtiin? Yritettiin päästä kotiin sieltä. Ei, kun meidän piti ruveta syömään. Ai Muistatko, jaa. mitä me ruvettiin syömään tuolla sitten? Mikä Niin oli olikin menu? sieltä lavalla löydettiin grilli. Tai joku Justiinsa. tämmöinen liesi. Me ruvettiin tekemään nimittäin hampurilaisia. Joo, niin olikin jo, kyllä. Ja nälkä on nytkin, joten katsotaan, minkälaisin teemoin K-City Market Järvenpää on lähestynyt tätä meidän päivän jaksoamme. Pitkä kokemus ja hyvät resurssit
antaa vahvan perustan. Mutta todellinen voima syntyy oikeasti intohimosta kehittää ja kokeilla uutta. Se palo vie meitä eteenpäin kyllä päivästä toiseen. Uuden kokeileminen ja kehittäminen, se on myös osa minun ja Markunkin työsarkaa. Näin se käy. Ja tässä olisi taas tämmöistä pientä pureskeltavaa, näyttävää friteeratulta meiningiltä, mutta tässähän olisi ruokakorin viesti nimittäin seuraava. Huippusuositusta Liekki Kitchenin friittibuffasta löytyy vahvoja ja voimakkaita makuja nautittaviksi proteiinilähteiksi. Kannattaa kokeilla makujamme aina Amerikasta Aasiaan. Kyllä. Amerikasta Aasiaan, se on vähän niin kuin Fordista Toyotaan. Niin. Teema on jälleen ihan sama, vahvaa ja voimaa ja voimakasta, ja niin kuin meidän lava-autoteemamme tänäänkin. Joo, maistetaan näitä, mutta katsotaan mitä sitten seuraavaksi löytyy arkistojen kätköistä. Teema pysyy samana. Metsään on tullut jo syys, loputon yön hämäryys, hongat huokailevat. Kyllä nyt mennään yli. Ja pellot on maa. Tässä on muuten kumma, että kuinka äänetön tää kuitenkin on. Niin on, tää on vähän liiankin äänetön tähän sitten näin. Ettei kuulu semmoista vinhaa työkoneen ääntä. Tää surraa kuin singeri menemään. Niin kuin nähty, täytyy uskaltaa vaan painaa kaasua, vaikka tuntuu, että... Näin ja luottaa ehkä Ja tää sitten, menee. että täytyy olla niin kuin tarkkana, ettei niin kuin kolhi tämmöistä autoa. Tällä Arctic Trucksin muutospaketilla kyllä uskaltaa painaa entistä syvemmälle metsään. Korkeampi maavara ja pohjapanssarointi antaa täyden tuen rohkeampaankin Onko tuo Arctic Trax vai? Pidä kiinni, nyt mennään snorkkelin kanssa tonne. Mistä mies menee? Mistä? Oli aikamoinen paikka, hei. Se oli melkein kiinni, mutta kyllä tuli Nissani hienosti, hei. Siinähän sitä oli. Oh. Taas oltiin muuten Lohjan maisemissa. Kyllä. Niin se tämän päivän Nummela. Joo, jaksossa, missä me maksusta oltiin käsittelemässä. Eli Paavolle muuten terveiset vielä muuten. Kiitoksia maksusreissusta. Se on tämän päivän TV-ohjelma. Mutta tämä oli Nissan Navara. Ja Islannin tapaan tämäkin Arctic Trucksin muokkauksen läpikäynyt yksilö. Se oli meillä kotimaassa vuonna 2018. Aha. Kyllä mä muistan ton hyvin. Toi kelithän oli vaikeat meillä ja oli hieno Nissan. Onko toi Navara, Nissan Navara? On. No niin. Mutta joskus tuommoinen kelihän on parhaimmillaan. No, se kuuluu tuohon autoon. Niin, kuvauksissa. Joo. Mitä hei, onko sulla hajua, mitä Nissan maailmaan kuuluu? Onko uutisia? Ei ole sellaista, että varmaan ei ole helppoa heilläkään, että, Niin. mutta hieno oli peli. Katsopas, minä otin selvä, että Nissan lopetti Navaran myynnin Euroopassa kokonaan tässä muutama vuosi sitten. Ai, ettei myydä aina ollenkaan. No niin. Alkoi kuulemma päivityksestä huolimatta olla vähän vanhanaikainen. Kato, kilpailu on aika On rajua. Mutta edelleen muualla maailmassa Navara on edelleen ihan kovaa valuuttaa, vaikka ei se ihan varmaan tuohon Toyota Hiluxin myyntiin kyllä pääse millään. Ei myyntiin, mutta ei auto ole jo huono. Ja poikkeuksen teki kuulemma Pohjois-Amerikka, missä tätä on myynnissä Nissan Frontier-mallisena. Aha, selvä. Kato, kyllä on taas toimittaja tehnyt hyvää työtä. On. Ollut hereillä. Mutta aika paljon siis uutta Navaraa kai on tulossa, mutta ne markkinat on tuonne latinalaiseen. Niin, Etelä-Amerikka. Kyllä. Minkähän takia juuri näin? Ei mitään haju. Et mikä. Mutta Etelä-Amerikassa on pikappi erittäin suosittu. Jos on Amerikassa isoa, niin se on myös Etelä-Amerikassa erittäin suosittu. Ja siellä on hiekkateitä hirveät määrät. Kyllä. Et siellä on enemmän hiekkaa kuin asfalttia. Sinnehän se sopii nätisti. Näinpä se on. Mutta se on kuule kohta taas, Markku, talvi, niin otetaan tähän loppuun hiukan esimakua tulevasta vuoden ajasta. Aha. Iltapäivällä edessämme olikin täysin toisenlaiset olosuhteet. Meitähän odotti varsinainen vetomiehen keli. Tästä ei ole pitkä aika. Joo, ei. Borja, se oli Ruotsin ralli.
Tää menee ihan sama, onko tää hiekassa tai sitten lumessa, niin sama vauhti päällä. Vakaata on liito. Maastoajoa helpottaa D-Maxin uusittu jousitus sekä 24 sentin maavara ja pohjapanssari, joka tarjoaa kyllä täydellisen suojan kiviltä ja kolhuilta. Meillä tosin on ne omat henkiset kolhumme. Se sydän käynyt. Miten tää kiippaus voi tehdä? Mikä toi Erk? Ajotilavalitsimen kanssa vaan pieniä ongelmia. Me pääsemme kyllä eteenpäin. No niin, Markku, nyt kun menemme tämmöiseen... Tämä oli tänä talvena. Viime talvi. Niin, viime talvi. Ne laittaa takalukko. Joo. Sitten laitetaan toi hidaste. Hidas neliveto. Hidas neliveto. Asia selvä. Näillä ohjalla Pitäisi päästä. Ei huono. Ei todellakaan huono, ei. Toi oli ihan umpista, kun me aloitettiin. Maastokelpoinen. Sitten mikä tässä on vääntävä moottori, niin tänne ihan helpolla kiinni jää. Täältä löytyy aina päästä. Oheen meuhkaaminen ja meno päälle. Ei ole ensisynnyttäjäongelmia. Isutsun maasto-ominaisuudet ovat kyllä huippuluokkaa. Voima puree tiehen pahoissakin paikoissa. Äijät hyppii kuva piirissä. Mut me niin toski huomaa muuten. Siinä. Mulla oli vähän mielessä katsoa se, että kun me aloitettiin tämä meidän podcast sillä sun vanhalla Isutsulla, niin käydään niin kuin viime talven lumilla ja otetaan se uudempi tähän. Niin. Se oli Isuzu D-Max. Kyllä. Muistatko, oliko tullut paljon muutoksia? Oli todella toinen peli ja paikkahan oli hieno, Karkkila oltiin. Niin oli. Joo. Salon Juhan kotitiloilla. Niin, muutoksia. Minkälaisia muutoksia sä niin kuin koet näissä lava-autoissa? Jousitus on ihan eri, moottoriväännöt on tullut ihan mielettömäksi. Että ne päivittyy koko ajan. Ja vielä kun ne ilmajousitukset saataisiin noihin, niin Niin, sano se. se olisi viimeinen timantti. Se olisi viimeinen siihen sitten. Silaus. Kyllä. Tämän päivän jaksossa todellakin meillä on Maxus käytössä. Ei nyt puhuta sitä sen enempää, kyllä jakso kertoo puolestamme, mitä mieltä olimme siitä lava-autosta. Mutta Aivan. sanotaan, että sekin päivä oli mielenkiintoinen, että kannattaa sekin katsoa. Onko Markku jotain semmoista pickup-mallia, mitä sä halusit vielä testata? Räm. No niin. Joo. Se Mikä on- siinä olisi se? No sanotaan just tommonen, kun Vahvuus. toi meidän Fordin testi oli silloin Raptori tuolla Tampereella, tai missä Ylöjärveen maettiin sillä, niin samanlainen talveen ja lumeen rämmi, niin se menisi kuin pieni petosia, pieni susi. Se voisi olla. Pitäisikö meidän tuottajalle vähän vihjasta tästä? Kyllä, eikä niin vähän. Mun mielestä nämä meidän lava-auto-kuvauspäivät ne on ollut kyllä aina hyvinkin mielenkiintoisia. On, niin se on aina tapahtumaa ja ne ei ole helppoja. Ja aina täytyy miettiä, että missä ajetaan ja millaisissa olosuhteissa. Totta se on kai. myöskin tärkeää. Että saadaan auto semmoiseen oloon, mihin se kuuluu. Mutta se on kyllä huomioitavaa, että jos tässä meidän 15 vuoden kuvaussessioiden aikana niin on autot kehittynyt, niin okei, sähköautot, mutta varsinkin pickupit, lava-autot. Kyllä. Niistä on tullut enemmän henkilöautomaisia. Sepä se oli hyvin sanottu. Kyllä. Eli voidaan ajaa maantielläkin ja ei Kyllä, se kyllä. pelkkää Käy kaikkea. maalaismiehen kuljetusta. Kyllä. Tässä oli oikeastaan meidän pickup-karkelomme tällä Niin. erää. Olemme hyvin tyytyväisiä. Me ollaan tehty kyllä monta jaksoa, niitä löytyy siis YouTubesta näitä pickup-jaksoja, mutta tässä oli tämmöiset mukavammat päällä. Kyllä. Se oli ihan mukava katsoa näitä. Erittäin mielenkiintoista. Ja annat varmaan Hienoja arvosanaksi 10 miinus. meidän tekemisestä. Kyllä. Joo, aina pitää jättää pieni kyynel. sinne. Kiitoksia kaikille katsojille jälleen kerran ja muistakaa katsoa meidän TV-lähetyksiämme ja muistakaa tietysti tämä meidän Italia-kilpailu, eli Teknavin ja K-City Marketin Järvenpään Instagram- ja Facebook-sivulta kannattaa käydä klikkaamassa. Pääsee meidän kuvauksiin. Italiaan, ei niin, huono. Ferrari-kuvauksiin. Ja arvonta, se tulee tapahtumaan sitten 19. päivä marraskuuta Järvenpään City Marketissa. Katsotaan, ketä siellä on silloin paikalla arvomassa, mutta se onnekas pääsee sitten reissuun. No niin. Ei muuta kuin kiitoksia jälleen ja pysykää kanavalla ja hyvää yötä, sanoo mummo, kun silmät puhkes. Niin. Joo, tässä olisi näitä siipiä ja vinksejä. Maistellaan. Ja